300 autuu Robin Tinkinen. Tää oli kunnos blowin! Vastaa Sandre Lillis. Ottelu 11. Ottelu 10 on perus. Nyt Teemu rauhassa vaan. Pidä painetta siellä. Ja ohi vaan. Punas matto on nyt. Mun 2 minuuttia mennyt. Paina siihen. Lait edu. Teemu 2 minuuttia jäljellä. Nyt ei se underhookki takaisin. Oi! Apurista siihen vaan. Voittaja Antti Mäkinen, Kroppa Goldi. Minuutti jäljellä Teemu. No ohitte vaan. Ja siihen niin. Leiku leiku. Sait pisteet. Siltaa vaan polvi alle. Siltaa siltaa. Kääntää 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 kääntää. Puoli minuuttia Teemu. Pidä siinä vaan. Käännä, käännä! 10 sekuntia! Ootta vaan! Jaksaa, jaksaa! Tee nopeesti, nopeesti! Anna mennä! Liikku, liikku! Nouse! Ylös ei tunnu missään.